Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maa, ruoho, ohra, vaivaiskoivutkin. Me ollaan täällä tänään sen takia, koska 10.8. tätä kuluvaa vuotta Suomi menetti koko kansan taiteilijan, eli koko kansan veskun, eli Vesa-Matti Loirin, 77-vuotiaana. Tänään puhutaan tällä videolla Vesa-Matti Loirista. Vesa-Matti Loirihan tuli parhaiten tunnetuksi esimerkiksi Uuno Turhapurona. Uuno Turhapurona, Spede-showsta ja Veskun omasta Vesku-showsta. Erittäin tunnettu kaveri ihan varmasti. Vesa-Matti Loiri on tullut myös tunnetuksi laulajana. Mä ehkä kutsuisin omalla tavallaan enemmän tulkitsijana, ja siis silleen positiivisessa mielessä tulkitsija. Ja totta kai me kaikki muistamme, tai ne ketkä muistaa, niin Veskun siitä, kun hän oli tuomaroimassa Simo Rantalaisen ja Jari Sarasvuan nyrkkeilymatsia. Voidaan kuitenkin puhua niin sanotusti koko kansantaiteilijasta. Vesku oli niin kuin... Se oli vaan oikeastaan loistava, mitä kaikkea niin kuin, mitä se vaan tekikään. Muistaakseni Vesku on voittanut käsipallo maalivahtinakin Suomen mestaruuden, jos oikein muistan. Mutta se, mihin me tänään perehdytään, on top 10 Vesa-Matti Loiri-elokuvat. Ja nyt mä haluaisin muistuttaa teitä kaikkia rakkaita katselijoita siellä, että tää top 10-lista on... meikäläisen oma mielipide. Ja mä oon kattonut näitä leffoja ja laittanut niitä järjestykseen enemmänkin ehkä siitä näkökulmasta, että millaisen roolin Vesa-Matti Loiri on vetänyt. Eli tässä listalla saattaa olla semmosia elokuvia, jotka ei nyt välttämättä oo niitä parhaimpia, missä Vesa-Matti Loiri on esiintynyt, mutta mä katson siitä näkökulmasta, että miten Vesku on vetänyt roolin missäkin elokuvassa. Mutta ennen kuin mennään listaan, niin pistetään tähän nyt honorable mentionsit, eli kunniamaininnat 1962 vuonna ilmestyneelle Pojat-elokuvalle sekä 1982 ilmestyneelle Ulvova Mylläri-elokuvalle. Mä annan näille sen takia kunniamaininnat, koska mä en varsinaisesti, tai siis mä en ole siis nähnyt näitä elokuvia. Mä vaan tiedän, että, tai... mulla on semmoinen fiilis, että nämä on niin kuin ne kaksi suosituinta Vesku-leffaa, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Ja mulla on Pojat ja Ulvova Mylläri tuolla katsomattomien pinkassa, joten mä tuun ne jossain vaiheessa katsomaan. Mutta nyt mennään itse listaan. Eli listan sijalla 10, miltä löytyy vuodelta 1979, Koeputki aikuinen ja Simon enkelit. Eli leffa, missä Tapio Hämäläinen näyttelee tämmöistä professoria, joka tekee sitten koeputki aikuisen, joka on sitten semmoinen ukkeli, joka pystyy kaiken maailman ihme juttuja tekemään. Ja tätä koeputki aikuista näyttelee Spede Pasanen. Itse asiassa Spede Pasanen vetää tässä tuplaroolin tässä elokuvassa. Ja no, Simo Salminen näyttelee sitten tämmöistä Simoa, jolla on sitten tämmöisiä vähän niin kuin Charlie's Angels-tyyppisiä naisagentteja sitten apureinaan. Mutta jos Spede vetää tuplaroolin tässä leffassa, niin Vesku vetää, no, oliko joku 4 eri roolia. Joo, mä otin tämän tähän oikeastaan sen takia, että Vesku on mun mielestä tässä leffassa aika hyvä, vaikka hän on mitenkään keskeisessä osassa. Hän ei näytteli oikeastaan mitään keskeistä roolia, mutta Vesku näyttelee tässä elokuvassa muun muassa gangsteri Luigia. No okei, se on ehkä, tämä Luigi on semmoinen keskeinen tekijä tässä leffassa, että hän yrittää tämän varastaa tältä professorilta sitten tämän koeputkiaikuisen reseptin tai sitten sen koeputkiaikuisen vaan, että he voi käyttää sitten näitä voimia heidän rikoksissaan. No se on ehkä se päähahmo Veskulla tässä elokuvassa. No sen lisäksi Vesku näyttelee sitten kirkkoherran viraston virkailijaa, sitten hän näyttelee tämmöistä vodkaa kiskovaa turistia, joka sitten hengailee tämän Simon kanssa yhdessä kohdassa elokuvassa. Ja sitten Vesku näyttelee tässä myös Uuno Turhapuroa,
mikä oli jännä, koska mä en itse asiassa muistanut ees, että sillä on niinku ennätä, että tässä leffassa on Uuno Turhapuro cameo-rooli. Mutta joka tapauksessa tämmöistä aika perus spedehölmöilyä tämä leffa on, mutta tota, kuitenkin Vesku vetää tässä mun mielestä hyviä rooleja, ja se on mun mielestä ollut aina sen leffan parasta antia. Eli mä voin sanoa, että aika moni Uuno Turhapuro-leffa menisi niin kuin tämän leffan edelle. Semmoisia Uuno Turhapuro-leffoja, mitä mulla tässä listassa ei ole. Joo, spoilers, mulla on Uuno Turhapuro-leffoja tällä listalla myös. Ei tullut varmaan kellekäänkaan suurena yllätyksenä. Mutta kuitenkin tää on semmonen, niin kuin, missä Vesku mun mielestä pääsee loistamaan. Listan siellä 9 meiltä löytyy vuodelta 1977 tällainen nimihirviö kuin Happy Endkö, eli kuinka Uuno Turhapuro sai niin kauniin ja rikkaan vaimon, vai mikä se nyt se litania nyt olikaan. Joo, eli vielä näitä mustavalko Uuno Turhapuroja, eli oliko nyt näin, että jos mä nyt muistan oikein, niin Happy Endkö on kolmas Uuno Turhapuro-elokuva, tai neljäs, jompikumpi, kolmas tai neljäs, mutta mun mielestä se oli, kun ensin tuli Uuno Turhapuro, sitten tuli professori Lottovoittaja UKK, ja tää taitaa olla neljäs. Okei, no siis joku voi korjaa mut tuolta, joku voi korjaa mut kommenteissa, jos mä väärän, mutta sille ei nyt ole niin väliä. Kuitenkin tässä niin kuin leffassa palataan ajassa taaksepäin, eli tämä on niin kuin prequel-elokuva, missä sitten Uuno Turhapuro, tai kerrotaan se tarina, miten Uuno Turhapuro tapaa Elisabetin ja Elisabetin perheen ja niin edespäin. No, mä otin tämän leffan siihen, niin kuin, tai tähän listalle oikeastaan sen takia, että tämä oli mun mielestä ekoja hyviä niin kuin Uuno Turhapuro-leffoja. Mun mielestä niin kuin, ekat Uuno Turhapurot on niin kuin, jollain tavalla vähän kökköjä. Sille ne mustavalko-uunot, siis suurin osa niistä mustavalko-uunoista mun mielestä ei ole mitään kauhean ihmeellisiä. Että ne on välillä semmosia niin kuin leffoja, missä niin kuin Uuno Turhapuro tekee kaiken näköistä. Että ihan kuin ne on semmosia niin kuin sketsikoosteita. Mutta tää on niin kuin kokonainen hyvä tarinansa, tää niin kuin Happy Endkö. Ja tota, mun mielestä Vesku on hyvä tässäkin roolissa. Ja parhaita Uunoja mun mielestä niin kuin kuitenkin all time, että siis, ja niin kuin sanoin, parhaita niin kuin mun mielestä ensimmäinen oikein hyvä Uuno-leffa mun mielestä. Ja jos te haluatte enemmän niin kuin pureutua noiden Uuno Turhapuro-elokuvien maailmaan, niin menkää ihmeessä katsoa Jopen leffavlogi kanavalta Uuno Turhapuro-maratoni videosarja. Se on mun mielestä, kertoo tosi hyvin Uunoista ja siitä loresta sitten enemmän, koska nyt me ei kuitenkaan perehdytä tällä videolla pelkästään mikään Uuno-elokuviin. Listan siellä 8 vuodelta 1981 semmoinen elokuva kuin Pedon merkki. Eli elokuva, joka sijoittuu jatkosodan ajalle Suomeen, missä sitten, tai tämä kertoo tarinan neljästä sotilaskaveruksesta, kolmesta suomalaisesta ja sitten yhdestä saksalaisesta natsiupseerista. Ja tämä on loppupelissä aika karu kuvaus siitä, että minkälaista se aika on ollut Suomessa jatkosodan aikana ja minkälaista se niin sanottu aseveljeys on ollut natsi-saksalaisten tai natsien ja suomalaisten niin kuin välillä. Ja Vesku näyttelee tässä itse asiassa todella pienen roolin, siis loppupelissä oikeasti tosi pienen roolin. Hän näyttelee tämmöistä uskonimistä upseeria ja hän voitti Jussi-palkinnon tästä kyseisestä elokuvasta parhaasta miessivuosasta. Ja siis Vesku vetää hyvän roolin tämmöisenä niin kuin sotaan ja kaikkeen tämmöiseen valtaan turhautuneena, niin kuin vähän juoppuna upseerina, että hän niin kuin on sitten semmoinen niin kuin, vaikka onkin pieni hahmo, niin hän kuitenkin sitten kiteyttää mun mielestä sen hyvin, sen kaiken stressin ja muun sellaisen. Elokuvan varsinaisessa pääosassa on Esko Salminen. Esko Salminenkin vetää mun mielestä hyvän roolin tässä, mutta nyt ei kuitenkaan tänään olla puhumassa, tai me ei listata näitä elokuvia nyt Esko Salmisen mukaan, vaan
Vesa-Matti Loirin mukaan. Ja tästä ei välttämättä semmoista hyvää veskufiksiä varsinaisesti saa, mutta tämä oli mun mielestä sen verran hyvä roolisuoritus, että pakko mun oli tähän listalle se ottaa. Pedonmerkki nyt itsessään elokuvana ei mikään niin kauhean ihmeellinen. Sanotaan, että jos haluaa katsoa semmoisen elokuvan, missä oikeasti kuvataan silleen aika karulla tavalla niin kuin sitä aikaa täällä Suomessa, niin ehkä tämä niin kuin sopii siihen sapluunaan tosi hyvin. Sitten listan siellä 7, 1988 ilmestynyt elokuva Tupla Uuno. Elikkä joo, toinen Turhapuro-leffa tällä listalla. Ja aika useasti, kun Ere Kokkonen ohjasi Uuno Turhapuro-elokuvan, niin ne oli yleensä semmoisia hyviä kokonaisuuksia. Sitten aika useasti, kun Spede pääsi ohjaamaan, niin se oli vähän semmoista, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, semmoisia niin kuin sketsikoosteita. Ja sit Uuno Turhapuro nyt on vaan päähahmona niissä kaikissa sketseissä. Ja sit sinne on yritetty tehdä joku häilyvä pieni punainen lanka. Mutta Ere Kokkonenhan tuli takaisin ohjaamaan Uuno-leffoja 80-luvun puolessa välissä. Tuli Uuno Turhapuro armeijan leivissä, Uuno Epsaniassa ja sitten Uuno Turhapuro muuttaa maalle. Monet ihmiset pitää tätä niin kuin Uuno Turhapuron kulta-aikana ja mä en lähde kieltämään sitä. Se on niin sanotusti Ere Kokkonen -trilogia ja se on siis niin kuin paras ajanjakso mun mielestä myös Uuno Turhapuro -elokuvien saralla. Niiden jälkeen tuli sitten Uuno Turhapuro kaksoisagentti, siinä ei Ere Kokkonen ollut enää mukana ja sen huomas siinäkin vähän, siinä leffassa on vähän hölmöä se loppupelissä, että oikeastaan Simo Salmisen näyttelemä Sörselsson tekee enemmän sitä agenttihommaa kuin Uuno Turhapuro itse. No kuitenkin sitten 88 tuli tämän kaksoisagenttielokuvan jälkeen Tupla Uuno. Ja mun mielestä tää on niin kuin semmoinen piristävä poikkeus tuossa 80-luvun lopun Uuno-elokuvissa. Siis Vesa-Matti Loiri vetää niin kuin kaksoisroolin, se näyttelee Uuno Turhapuro ja sitten insinööri, vai oliko se joku, no, joku insinööri, professori Hugo Töttersperiä. Ja nämä on siis look-alike-tyyppejä ja sitten Sörselsson ja sitten Härski Hartikainen sen tajuaa ja päättää sitten käyttää tätä fiksua Hugo Töttersperiä hyväkseen, että he sais sitten, no, appiukon niin sanotusti pitämään Uunon niin kuin perinnössä kiinni tai jotain, joku tämmöinen juoni siinä oli, mutta anyways, tässä menee sitten Hugo Töttersperi ja Uuno Turhapuro erittäin sekaisin ja tässähän sitten ihan niin kuin hermoromahduksen partaalla oleva vuorineuvos Tuura päättää sitten yhtäkkiä vain nimittää Uuno Turhapuron niin kuin toimitusjohtajaksi hänen firmaansa. Ja no sitten Spede ja tai Härski Hartikainen ja Sörselsson sitten laittaa Uuno Turhapuroksi pukeutuneen Hugo Töttersperin sitten sinne Uunon tilalle sinne firmaan. Ja sanotaanko näin, että mä aina nauroin tässä leffassa, kun siellä konttorilla käy vähän väliin Uuno ja sitten välillä käy Hugo ja sitten ne niinku firman äijät on niinku ihan ällikällä lyötyä, kun ne tajuukin, että Uuno Turhapuro tajuaa niistä jotain niistä jutuista, vaikkakin se nyt ei ole Uuno, joka niinku tajuaa niitä juttuja, mutta vaan se on se Hugo, joka on pukeutunut Uunoksi. Eli Uuno käy aina välillä tyhjentämässä firman kassaa taskuihinsa ja sitten välillä Hugo käy sitten tekemässä niitä oikeita töitä siellä. Ja huomaa sitten siinä, että no, että täällä on jätkillä vähän epäilyttäviä juttuja täällä firman papereissa ja niin edespäin, mutta joka tapauksessa tää on tämmöstä niin kuin, miten se nyt sanois, just tätä väärin ymmärrysten sarjaa, että joo, että Hugo on Uuno ja Uuno on Uuno ja niin edespäin. Ja tää on mun mielestä semmosia ehkä, mulla on ehkä isoimpia nostalgiasiteitä tähän Uuno-leffaan. Tää on vissiin kai ensimmäinen Uuno Turhapuro-leffa, mikä mä oon nähnyt. Tää tai sitten Uuno Turhapuron aviokriisi. No, anyways, mennään eteenpäin. Mun mielestä hyvä leffa, tai ihan ok leffa, ja Vesku vetää hyvän tuplaroolin tässä mun mielestä niin kuin kahtena erilaisena Uunona.
Sitten listan siellä 6 me päästään 2000-luvulle vuoteen 2002 ja Rumble-nimiseen elokuvaan, joka nimittää itseään, oliko se Teddy Road Movieksi, mitä se nyt sitten ikinä tarkoittaakaan. Mutta elokuvan pääosissa on Tommi Korpela ja Vesa-Matti Loiri, ja he näyttelee sitten tämmöisiä niin kuin fiftariukkoja, jotka on, no, tien päällä semmoisella vanhalla jenkkiautolla. Leffa oli muistaakseni 60 minuuttia pitkä. Vesku näyttelee tässä joka tapauksessa tämmöistä niin kuin vähän vanhempaa konkari, fiftariukkoa tässä heidän fiftariporukassa. Ja tämän Veskun hahmon nimi on Leo, mikä nyt ei varsinaisesti ole mitenkään relevanttia tässä. Mutta mun mielestä Vesku on parasta antia niin kuin tässä elokuvassa. Tämä on tämmöinen aika niin kuin hyvän mielen leffa tai semmoinen rento leffa. Äijät ajelee vanhalla jenkkiraudalla ympäriinsä ja vetelee Dillinger-pitsoja ja pöllii olutta ja mitä kaikkea. Rumble-elokuva on vähän semmoinen, että sitä on vaikea lähteä selittämään, joten hei, kattokaa itse, suosittelen, ei vie kuin jonkun tunnin teidän ajasta, ja Vesku on mun mielestä hyvä siinä elokuvassa. Listan sieltä 5 löytyy 2012 vuodelta Mika Kaurismäen elokuvaa Tie pohjoiseen. Tässä elokuvassa Vesku näyttelee Leo Porola-nimistä, muistaakseni merimiestä, joka sitten saapuu takaisin Suomeen vuosien jälkeen tapaamaan hänen omaa poikaansa, jota hän ei ole koskaan aikaisemmin tavannut. Ja tätä poikaa näyttelee Samuli Edelman. Ja tämä leffa on näin korkealla tällä listalla, koska mä oon aina tykännyt tästä. Ja mun mielestä Veskulla ja Samuli Edelmanilla on tosi hyvä kemia tässä elokuvassa. Samuli Edelman näyttelee tämmöistä, oliko se nytten jonkun Helsingin sinfoniaorkesterin pianistia vai mikä se nyt olikaan sitten tässä. Mutta no, Vesku tulee sitten aikanaan karanneena isänä takaisin tapaamaan poikaansa, ja he lähtevät sitten yhdessä tapaamaan Veskun, tämän hahmon sitten tytärtä myöskin, että tämä saa sitten Samuli Edelmanin hahmo saa sitten tietää tässä, että hänellä on siis myös sisko, jota hän ei ole koskaan tavannut, ja he lähtevät sitten sinne pohjoiseen matkaamaan tapaamaan tätä siskoa. En rupea sitä leffaa sen enempää spoilaamaan, jos ette ole sitä nähneet. Kannattaa katsoa. Vesku, niin kuin mä sanoin, Veskulla on hyvä kemia Samuli Edelmanin kanssa. Heillä on yhteinen laulukohtauskin tässä, se on mun mielestä hyvä. Ja Vesku on hyvä, vetää todella hyvän niin kuin tämmöisen draamaroolin palanneena isänä. Sitten päästään listan sijalle 4. Tässä on elokuva vuodelta 1985, joka ei esittelyjä sen enempää kaipaa, eli Uuno Epsaniassa. Kyllä, eli yksi siis helposti parhaimpia Uuno-elokuvia. Tässä pääsee Vesa-Matti Loiri Uuno Turhapurona niin elementtiinsä kuin vaan voi. Ja tämä oli siis ihan siis nerokas niin kuin juttu viedä siis Uuno Turhapuro-hahmo Espanjan lämpöön. Uuno Turhapuro joutuu siis matkaoppaaksi tässä elokuvassa, ja hän päätyy sitten olemaan matkaoppaana totta kai sitten hänen rakkaalle appiukolle ja anopille sekä hänen vaimolleen, koska he päättää sitten lähteä lomamatkalle Espanjaan, ja Uunohan ei voi lähteä sinne samalle reissulle, koska hän on töissä, hän on saanut töitä, ja koulutettuna matkaoppaan hän on sitten kuitenkin heidän niin kuin pakettimatkallaan siinä mukana. Ja no, siellähän sitten Uuno pääsee tekemään näitä klassikkojuttuja, kuten esimerkiksi lirkuttelemaan kauniita naisia, tai lähinnä lirkuttelee kaikkia muita naisia kuin hänen vaimoaan. Ja tietysti siellä sitten Vesku vetää hyvän roolin myös totta kai vanhana tuttuna Nasse-setänä, joka on sitten jossain tämmöisessä lastenparkissa lastenhoitajana. Se on varmaan Nasse-sedän ehkä niin kuin tunnetuimpia kommelluksia niin sanotusti. Ja taisi muuten olla näin, että siinä kohtauksessa, missä Uuno Turhapuro on siellä härkätaistelijana, niin siinä piti olla stuntti alun perin, mutta sitten siinä oli joku semmoinen, että se stuntmies ei saanut niin kuin
siis tämmöinen joku stuntimies, joka oli oikea härkätaistelija, niin hän ei, niin kuin, hänestä ei saatu Uuno Turhapuron näköistä ja hänellä ei ollut niin kuin, niitä maneereita hallussa ja näin, niin muistaakseni Vesku teki sitten ihan itse oman stunttinsa siinä. Eli voidaan puhua, että Vesku on ehkä vähän niin kuin Suomen Jackie Chan. Ihmeellinen vertaus. Mutta Uuno Epsaniassa on heittämällä parhaita Uuno-leffoja. Siinä näkyy Eri Kokkosen hyvä kädenjälki ja Vesa-Matti Loiri on niin kuin pirteä kuin peipponen jumalauta siinä elokuvassa, kun se näyttelee Uuno Turhapuroa. Ja niin kuin sanoin, tämä ei varmaan esittelyä kaipaa sen enempää tämä leffa. Uuno sekoilee Espanjassa. Mikäs sen parempaa? No sitten listan sijalla 3 on jälleen elokuva, missä varsinaisesti Vesa-Matti Loiri ei ole pääosassa, mutta on kuitenkin loistavassa sivuroolissa. Elikkä tässä listan sijalla 3, mä en voinut mitään muuta tähän ottaa kuin Pahat pojat -elokuvan vuodelta 2003. Ja kyllä, elokuva, jossa Vesa-Matti Loiri näyttelee skitsofreenista Jokke-pappaa. Elikkä elokuvan päähahmot on 4 veljestä, jota näyttelee Peter Frantzen, Lauri Nurkse, Jasper Pääkkönen ja Niko Saarela. Ja heidän isänään on sitten Vesa-Matti Loirin näyttelemä Jokke-pappa. Jokke-pappa on mielisairaalassa, missä pojat käy aina sitten tapaamassa häntä. Ja tämmöinen jäyhä uskon mies, joka sitten kuitenkin ei pysty vastustamaan niin sanotusti paholaisen asettamia houkutuksia, mutta kuitenkin pysyy niin kuin tiukkana uskonsa kanssa siinä. Joo, tässä elokuvassa Vesku huorittelee todella paljon, tai no ei nyt Vesku itsessään, mutta Veskun näyttelemä Jokke-pappa huorittelee lähestulkoon kaikkia naisia, mitä tulee vastaan. Ja sitten siis parasta antiahan on se, kun Jokke-pappa pakenee sitten mielisairaalasta ja jonkun lääkärin bemarilla ja poliisit pysäyttää hänet, niin klassikko Laineen elokuvasta on varmasti se, kun Jokke-pappa sanoi, että hyvä Jumala, jos sinä nyt autat minua näiden Kissalan poikien kanssa, niin mä annan sulle tämän bemarin. No, Jokke-pappa tietysti selviää sitten tilanteesta ehkä hyvien näyttelylahjojensa takia, eikä sitten yläkerrasta tulleen avun takia, mutta kuitenkin taisi Jumalalta jäädä se bemari saamatta. Mutta no, Jokke-papallehan käy kuitenkin sitten loppupelissä huonosti siinä elokuvassa, mutta se oli ehkä semmoinen hahmo, joka ehkä ansaitsikin sen, että jumalauta, mä oon sanonut se, että yksikään teistä ei käy koulua ennen kuin valtio on maksanut mulle velkansa. Listan sieltä 2 löytyy 1971 vuodelta loistava suomi-komedia-western nimeltä Hirttämättömät. Spede Pasanen on Speedy Gonzales, Simo Salminen on Intiaani Tonto ja kukas muukaan kuin Vesa-Matti Loiri on loistava yksinäinen ratsastaja, eli Lonely Rider. Speedy Gonzales on niin sanottu tämä hyvishahmo elokuvassa, eli tämä on vähän tämmöinen niin kuin hyvät, pahat ja rumat parodia omalla tavallaan. Mutta sitten tässä on kuitenkin otettu, no ainakin nimiä on otettu niin kuin Lone Rangerista, eli Vesku on Lone Ranger, mutta sen nimi on Lonely Rider, ja totta kai Intiaani Tonto on otettu Lone Rangerista myöskin. Ja käytiin eilen kiivasta keskustelua, että kumpi on parempi Tonto, Johnny Depp vai Simo Salminen? Tultiin siihen tulokseen, että kyllä Simo Salminen on parempi Tonto. Jos Johnny katot tätä videota, niin pahoittelut. Mä tykkään sun muista rooleista tosi paljon, mutta sori. Tämän roolin kohdalla Simo Salminen veti pidemmän tikun. Spede Pasanen näyttelee siis Speedy Gonzalesia. Hän on tämmönen westernin tai villilännen kova pyssysankari. Jumalalta se on, kun Lucky Luke on nopeampi, on omaa varjoa nopeampi siis. Johnny lyhkäisyydessään Speedy Gonzales näkee siis ilmoituksen Intiaani Tontosta ja Lonely Riderista, että heidän päistään on luvattu $10,000 palkkio, jos heidät viedään 3 kolikon kaupunkiin. No sitten Speedy Gonzales saa semmoisen hyvän idean, että mitäs jos hän houkutteleekin Lonely Riderin ja Intiaani Tonton viemään hänet 3 kolikon kaupunkiin. No, Speedy Gonzales sitten teettää itsestään semmoisen niin kuin feikki niin kuin etsintäkuulutuksen, missä lukee, että $10,000 elävänä, kun viedään 3 kolikon kaupunkiin. No, totta kai nämä jätkät menee sitten tähän ansaan ja nappaa sitten Speedy Gonzalesin huostaansa. Ja sitten he matkaa 3 kolikon kaupunkiin ja se matka kestää jumalauta kauan,
koska äijät pyörii 6 viikkoa tyyliin ympyrää siellä. Eli he lähtevät elokuvassa matkaamaan Dnipromaistarista, 3 kolikon kaupunkiin, ja elokuvan lopussa päätyvät sitten takaisin Dnipromaistariin. Ja sitten paikallinen seriffi päättää, että no hän vie koko kolonnan sitten 3 kolikon kaupunkiin hirtettäväksi. Mutta se syy, miksi tässä elokuvassa, niin kun, tai miksi tämän elokuvan nimi on todennäköisesti Hirttämättömät, on se, että ei näitä äijä saatana millään hirtetä kuitenkaan, koska koko ajan tapahtuu ja sattuu jotain. Mutta se oikeastaan, mikä tämän elokuvan tämä juoni ja tämä alku ja loppu, ne ei oikeastaan niinku relevantteja ollenkaan tässä elokuvassa, vaan se, mitä tapahtuu elokuvan keskellä. Eli siis se matka, minkä nämä 3 tyyppiä tekee, se 6 viikkoa, minkä ne niinku käy siinä, ne menettää niiden kärrystä ensin hevosen, sitten ne menettää jossain vaiheessa ne kärryt ja kaikkea, ja sitten ne on tosi janosia koko ajan, ja siis, ja sitten ne kohtaa intiaaneja siinä, ja kovia taisteluita ja muuta, ja sitten pelataan vähän potkuleiliä, jos joku ei tiedä, mikä potkuleili on, millainen peli se on, niin kattokaa Hirttämättömät, niin se selviää. Kyllä mun täytyy sanoa, että Vesku loistaa tässä Lonely Riderina aivan siis kaikkia, siis tässä on niin paljon hyviä klassikko-Vesku-kohtauksia. Tässä on niin kuin Veskun sitä parasta kaatuilua, kun on puhuttu, että se on Veskun Suomen paras kaatumaan, niin tässä on sitä niin kuin, siellä ne menee hyryllä hiekkamontuilla, siis se on kuvattu se leffa hyryllä hiekkamontuilla. Niin, tässä on klassikkolaineja tietysti, että kun Tonto siinä valittelee, että minä en ole saanut vettä 2 tuntia. Ai et ole saanut vettä 2 tuntia. No kyllä se nyt kerran tunnissa ihmisen pitäisi saada veden kanssa latrata. Saatana kojot! Mä en ole juonut 2 viikkoa! Loistavaa, siis täydellistä suomi niin kuin komediaa ja siis kun mä oon niin kuin vanhemmalla iällä kattonut Spede-leffoja niin tosi paljon. Ja nuorempana ne, mitä mä näin, niin ne oli yleensä niin kuin tosi hyviä. Niin kuin just joku Speedy Gonzales, noin 7 veljeksen poika. Ja Hirttämättömät. Ja sitten kaikki näitä Uuno Turhapuroja. Niin sit mä oon silleen, niin kuin kattonut sitten vanhempana, että no ei, katsotaan, täällä on kaikkia lentäviä luupäitä ja Tupakkalakko ja kaikki tämmöisiä. Itse asiassa Tupakkalakonkin mä oon nähnyt joskus skidinä, mutta kuitenkin mun täytyy sanoa, että aika monet tommoset niin kuin Spede-elokuvat, mitkä ei ole Uuno Turhapuroja, niin ne on aika paskoja loppupelissä, tosi monet, siis niin kuin joku Lentävät luupäät. Se on vähän ajahukkausta mun mielestä. Mut siis Hirttämättömät on hyvä elokuva, siis siinä ei ole mitään semmoista turhaa loppupelissä, että nämä hahmot kohtaa, vaikka se käytännössä koko elokuva vasta, kun ne matkustaa siellä keskellä aavikkoa tai tässä tapauksessa hyryllä hiekkamontuilla. Mutta niin se on niin kuin sitä, mutta siellä tapahtuu kaiken näköistä. Hyvin niin kuin dialogipohjasta, että sellaisia niin kuin dialogijuttuja omia suosikkeja ehdottomasti Speden kirjastosta sekä Veskun tuotannosta. Niin kuin ihan niin kuin hands down meikäläisen suosikkeja. Siinä vaiheessa mun mielestä se on yksi parhaita kohtauksia, ne vihdoinkin löytää sitä vettä. Niin Lonely Rider toteaa vaan, että minä hänen hyvää janoani niin rupeaa pilaamaan. No, nyt ollaan listan sijalla 1. Ja mä veikkaan, että aika monet arvaa, että mikä tää leffa on. Koska tätä leffaa ei ole ollut tällä listalla nyt. Niin okei, ehkä jotkut teistä mun seuraajista saattaa olla silleen, no okei, tää on Ossin lista. Että täältä voi niin kuin jotain semmosia obvious leffoja puuttuukin. Mutta tällä kertaa asia ei ole niin, elikkä jos arvasitte, että listan siellä 1, siellä täytyy olla Uuno Turhapuro armeijan leivissä, niin siellä se todellakin on. Eli vuodelta 1984 Uuno Turhapuro armeijan leivissä on minun mielestä paras Vesa-Matti Loiri-elokuva sekä paras Vesa-Matti Loiri-performanssi. Mä en voinut tähän listan siellä 1 mitään muuta niin kuin ottaa, koska tää on ylivoimasti mun suosikki Uuno Turhapuro-elokuvista, ja tää taitaa muutenkin olla katsotuin niin kuin Uuno Turhapuro-leffa kautta aikain, mitä niin kuin lippuluukulla on myyty lippuja, tai että mitä leffateattereissa on ihmiset käynyt katsomassa. Ja tää on Ere Kokkosen helmi, tää on Speden helmi, tää on Veskun helmi, siis kuka voisi unohtaa tästä elokuvasta, siis niin kuin sen kohtauksen, kun Vesku pelaa tennistä Uuno Turhapurona siellä. Häviää siis 6-0 kaikki, mutta siis
kuitenkin niin kuin antaa kaikkeensa. Tai se, kun se pesee niin kuin, tota niin, upseerikerholla tämän yhden Vänrikin biljardissa, kun hän on vaan pari kertaa nähnyt, kun joku on pelannut biljardia. Ja veikkaan, että kukaan ei myöskään unohda koskaan sitä, että kuinka nopeasti Uuno Turhapuro voi yletä niin kuin siis alokkaasta majuriksi. Tämä on vaan täydellinen Uuno Turhapuro-leffa. Siis, tästä on joku niin kuin pidempikin versio vissi olemassa, joku TV-versio. Jos Vesku pääsi loistamaan Uuno Turhapurona Uuno Epsaniassa elokuvassa, niin tässä se todellakin niin kuin pääsee loistamaan Uuno Turhapurona vielä vähän enemmän. En mä tiedä, mitä mä tästä leffasta sanoisin sen enempää. Kaikki on varmaan niin kuin teistä katsojista nähnyt sen leffan. Se on loistava elokuva, jolla voi tietysti olla joku mielipide siitä, että no tää nyt ei ole paras Veskun leffa, tai jolla voi olla semmonen mielipide, että tää ei ole paras Uuno Turhapuro elokuvakaan. Mutta kuitenkin kaikki varmaan voidaan olla yhtä ja samaa mieltä siitä, että tää on helvetin hyvä Vesku että Uuno Turhapuro elokuva. Mä rupesin miettimään tossa, että täyttyyköhän tää lista vaan niin kuin Uuno Turhapuro elokuvista, koska mä haluaisin kuitenkin antaa mun rehellisen mielipiteen, että mä mietin, että nyt mä rupean selaa leffoja, Vesku-leffoja, mitä mä oon nähnyt. Ja mä otan rehellisen mielipiteen. Jos siellä on 8 leffaa Uunoja, niin sit se on mun rehellinen mielipide. Mutta mä olin ehkä tyytyväinen, että tässä listalla oli vaan sit loppupelissä kuitenkin 4 Uuno Turhapuro-leffaa. Tää ei mene niin yksiulotteiseksi, koska mä voisin kuvitella, että Vesku ehkä ei niinku olisi halunnut, että hänet muistetaan pelkästään Uuno Turhapurolla, koska Vesku on tehnyt niin paljon kaikkea muutakin. Mitä vittu oli?